Tervetuloa hyvät kuuntelijat taas kerran Salaitko Sala podcastin täällä Elis ja Toivo tänään taas vaihteeksi täällä studiossa. No tämähän onkin sitten jo, kuinka monessa jakso tää nyt teille sitten onkaan? Taitaa olla, että me ei näitä oikein numeroida, että tämä nyt saattaa olla joko 10 tai sitten 100, että... No sovitaan, että lasketaan tästä eteenpäin, joten sanotaan, että tämä nyt on vaikka jakso 1. Kaudesta 2 vaikka. Yeah. Tosiaan, niin mitäs me oli tänään sitten tuossa ruokalistalla aiheina? No oli jotakin Pentti Salon tekemiä hampurilaisia. Joo. Naudanlihaa pihvillä, ehkä eiliksille cheddar-juustoa. Kertokaa ihmeessä siellä kommenteissa, että kuuluuko juusto hampurilaisiin. Ja siitä päästään monesti aasinsillalla tällaisiin tottumuskysymyksiin, että esimerkiksi kuuluuko ananas pizzaan? Mitä mieltä olet, Toivo? No hyi että, ei kyllä semmoista kakkaa eivät kyllä pizzaan tunkea. No se on kyllä aivan totta. Siis niin kuin märkää, koska sen rapeaan... Kerrankin Eelis on kanssani samaa mieltä. Kumpi tulee ensin, kinkku vai juusto leivän päälle? Sanoisin, että kinkku, koska juusto ei tule ollenkaan. Ha. Entäs jos tulisit? En tiedä, ehkä kinkku ensin. Sanoisin, että juusto ensin. Mitä väliä sinulla? No se on makukysymys. Mutta pääsemme kysymykseen, miten vessapaperi kuuluu laittaa. No, ja sitä ei nimenomaan laiteta niin, että se tulee seinää pitkin se vessapaperi. Ei. Jos joku laittaa sen niin se on aivan totaalisesti väärin. Jep. Anteeksi nyt vain. Ja aloittakaa siellä kommenteissa semmonen sota. Me halutaan kuulla. Joo, ja nähdä ja saada itsellemme viihdettä pöytään. Tosiaan, niin mitäs meillä oli muuta? Voidaan näitä ajankohtaisia uutisia käydä läpi tässä. Kyllä, voisitko avata sieltä uutisikkunan koneeltasi? Tässä hetki kestää. Voin myös itse avata tästä uutisikkunan, mikäli se on näin parempi. Joo, ehkä sä voit avata sen uutisosion sieltä, joo. Sitten, jatkuuko äänitys, jos mä nyt avaan ilmeisesti tätä uutisia? Kyllä. Kyllä, jatkuu. Mahtavaa. Tämähän on sitten mahtavaa. Eli tosiaan, niin. Mitä lähdettä käytämme uutisissa? Oletteko nyt kauan Ilta-Sanomia? No mennäänpä sitten. Koska meidän nyt sattuu kolmansa sanoma mediaan, jos minun äitini on töissä, joten Ilta-Sanomat. Kyllä vaan. Jep. Ja näin. mitä siellä mahtaisi olla näitä päivän polttavia aiheita? No katsotaanpas nyt. Sellaisia ovat tiedossa, niin ovat tietysti nämä sota Palestiinan ja Israelin välillä. Minä en kyllä tätä Ilta-Sanomia ei. Mennään tonne hs.fi, koska myös Helsingin Sanomat kuuluu Sanoma-konserniin. Joo, ihan hyvä idea tämäkin. Tosiaan, niin oli vaihto tuohon, niin nyt katsomme hs.fistä uutisia. Ja siis tällaisia aktuelleja ajankohtaisia asioita ovat esimerkiksi... Täällä olisi esimerkiksi Helsingin uusista uudesta kahvilasta olisi juttu. Katsotaanpas mitä täällä oikein sanotaan. Helsinkiin aukeaa Helsingin Sanomien mukaan Suomen toinen Normal Cafe. Aika jännittävä. Onko tämä siis sen kauppaketjun Normal? Kyllä. Aivan! On.
erittäin mielenkiintoista. Minä en tiedä, että niillä on sellaisia En ollenkaan. tiennytkään, mutta tiesitkö, että Kouvolaan avattiin juuri toinen Normal? Kouvolan keskustaan, sillä aiemmin Normal oli ainoastaan kauppakeskus Veturissa, joka on muuten Kaakkois-Suomen suurin kauppakeskus. Aivan. Kertokaa kommenteissa, kuka asuu Kouvolassa. Ja Kouvola ei sitten ole mikään huono kaupunki. Missä olisi betonirakennuksia betonirakennuksen perään. Niin. No se voi olla totta, ja Kouvola on kyllä vähän huonossa rahamaineessa, mutta silti se on ihan hyvä paikka asua, ja siellä asuu ihan hyviä ihmisiä. Varmasti. Sitten tällaisia muita, hieman ehkä vakaampia asioita ovat tosiaan sodat tuolla Ukrainassa ja Israelissa. Ja sitten tällaisia merkittäviä henkilöitä, niin tässä aiemmin viikolla niin tanssinopettaja ja muoti-ikoni Aira Samulin poistui keskuudestamme aiemmin tällä viikolla. Minäkin luin tästä, itse asiassa olisiko se ollut Iltalehti vai Ilta-Sanomat artikkelin, katsotaanpa täältä arkistoistan joo, Ilta-Sanomat näyttää olevan. Juu. Ja hän tosiaan siinä on jo aika iäkäs sitten, 96-vuotias. Jep. Ja Oikein muistan. Ja hän poistui keskuudestamme tuolla sairaalan tiloissa Meijohdessa Helsingissä. maanantaina, mikäs päivä se nyt olikaan? Oliko 22. päivä? Hyvinkin. Oi, tämä suurismäisin juuri horjahtaa. Mutta Niin. jees, no niin. Mainoskatko tuossa välissä. Ja muuten tämä on tehty kaupallisessa yhteistyössä Quakerin kanssa. Myös tähän myös kuuluu Quaker. Ei Quaker. Siis kyllä Quaker, mutta myös Quaker-konserni, johon Quaker kuuluu. Ja se kuuluu myös ja saatte Quack-liittymästä ensimmäisestä kuukaudesta Quack Original-liittymästä alennuksen verkkokaupassa, kun menette siellä ostamaan, niin koodilla Quack 23 saatte alennusta tästä liittyvän tarjouksesta. Jep, näin, ja kaikki kirjaimet isolla ja ei mitään väliviivoja. Näin on. Eli Quack, näin. Näin on. Ja mitäs meillä oli muita aiheita tänään listalla? Voisimmekin nyt sitten perehtyä johonkin mukavaan seuraavaan aiheeseen. Josta voimme sitten keskustella pidempäänkin. Katsotaanpas Niin, nyt. mitäs täältä löytyisi? Tässä lukee, että HSL alentaa lippujen hintoja. Eli siis Helsingin, mikä se on, Helsingin... Helsingin seudun liikenne. Jep, näin. En ole täältä pääkaupunkiseudulta, niin ei ole niin hallinnassa nämä. HRT, eli ruotsikin sitten myös HRT, eli Alennuksia tulee tiettyihin lipputyyppeihin. Eli tosiaan niin 3,10 euron kertalippu halpenee 2,95 euroa, eli useampi lippu tässä ilmeisesti. Tämmönen kertalippu on siis 15 senttiä halvempi kuin aikaisemmin, eli 295, menkää ostamaan lippuja. Ja tästä HSL:n asiasta tulikin mieleen, että tuonne Keikaniemen suunnalle on juuri avattanut uusi pikaratikka. Joo, itse asiassa minun sukulaisenikin kävi sitä testaamassa, mutta oletko sinä Eelis käynyt tätä testaamassa? En ole vielä ehtinyt käymään, mutta toisaalta se on aivan mielenkiintoista, että nykyään pääsee myös Espoon alueelle tuolla raitiovaunulla. Mutta 30 päivän kausilippu, sen hinta on noussut 3 eurolla ja 40 sentillä tammikuusta. Aika jännä. On juu. Kyllä tosiaankin on vähän mielenkiintoinen tuommoinen siirtymä.
voisimme ottaa puheeksi vaikka koulun käynnin. Tänään aiemmin tällä viikolla meidän koulumme tuli porrashissit asiassa juuri minua varten. Oh wow, tää on niinku edistystä. Tosin Helsinki on rikas kaupunki ja on siis kyllä, on kaupunki rikas, mutta paljon siis heillä ei ole varaa oppikirjoihin, sillä meidän täytyy sellaisesta tehtäväkirjoista, mihin on suunniteltu, että sinne vastauksia kirjoitetaan, niin ne tehdä sitten vihkoon jostain ihmeen syystä, mutta se kaupunki ei nyt halua tähän. Säästösyistä, koska Helsingillä menee kuitenkin rahaa erilaisiin juttuihin, kuten tähän uuteen pikaratikkaan. Hei, sain korvanappiini juuri tiedon, että meillä oli tai itse asiassa tiesin tästä jo hiukan aiemminkin, niin meillä oli tuossa ennen syyslomaa, eli siis viime viikolla, paloharjoitus koulussa, ja jouduin siis kävelemään Dallarin, eli kävelytelineen kerran koululta urheilutalolle. Se on semmonen ehkä 10 metriä siitä takaovesta, mutta jos olisi ollut muualla, niin olisin tietysti joutunut kiertämään paljon pidempään. Eli nyt oli taas hyvä, että olimme sitten siellä tietyssä luokassa. Ja sitten katkolle. Hyvä nauhoitus. Kyllä, joo. Yes. Ja lämpimästi tervetuloa takaisin Sanoja koskeva podcastin mainoskatkolta. Tervetuloa. Hei, oliko hyvät mainokset? Toivottavasti, sillä nykyään ei ole niin hyviä mainoksia välttämättä kuin ennen. Esimerkiksi tämä DNAn mainos. DNA, sitä ei ole enää saatavilla edes YouTubesta. Aivan. Eli ennen katkoa keskustelimme siitä, ajankohtaisista uutisista sekä koulun käynnistä. Eli siinä on sitten tosiaan jatkaa. Eli meille tuli siis porrashissi meidän koulumme aivan minua varten ja se on toiminut oikein mainiosti. Itse asiassa minulla on koulussa sellainen hidas telaketjuilla toimiva porraskiipiä, jota voidaan käyttää. Meillä myös semmoinen, siinä kaiteessa on kiinni. Ei, mutta se ei ole kaiteessa kiinni, vaan sillä mennään niitä portaita pitkin. Minulla on ollut sellainen myös alakoulussa ennen kuin alakouluumme tuli hissi, mutta se on ihan järkyttävän hidas ja kamala vehje. Aivan. Nyt sitä kuitenkin tarvitsee käyttää vain tietyissä tilanteissa, ehkä jos joutuisin esimerkiksi pyörätuolin kanssa menemään kouluun ja en pystyisi kävelemään portaita. Näin. Mutta, tosiaan kun tässä mainitsit, että teillä oli ennen teidän syyslomanne paloharjoitus niin teidän koulussa, niin mielessä voisin myös kertoa sellaisen niin sanotun tarinan siitä, kun meillä oli myös kerran ihan oikea palohälytys. Meillä on ollut myös alakoulussa noita oikeita palohälytyksiä, tai siis oikeita, ei nyt mitään lieskoja ole ollut, mutta kuitenkin niin kuin tällaisia oikeita tilanteita, mutta yläkoulussa nyt näiden kuukausien aikana ei ole kuitenkaan ollut. Onko tämä palohälytys tapahtunut Eilis yläkoulussa vai alakoulussa? Siis tämä viimeisin, missä olen ollut mukana, niin tämä oli yläkoulussa ja siinä tosiaan on käynyt niin, että huhujen mukaan meidän IT-tukihenkilömme oli hakannut seinään reijän, en tiedä miten se tähän liittyy, mutta kyllä se oli kuitenkin ollut hälytyksen syynä jostakin oikoisuusolusta jo johtava savu. Eli oikeastaan tämä oli myös oikea tilanne, mutta ilman liekkejä. Paikalle savu kuitenkin muutama paloauto tilannetta selvittämään. Onneksi olin tapahtuma hetkellä ruokalassa, josta pääsi helposti noin 10 metrin matkan jälkeen ovesta ulos. Tämäpä mahtavaa, sillä olisit ihan samalla tuurilla voinut olla jossain yläkerrassa ja olisit joutunut kävelemään portaita alas. Näinhän se on. Ja siis siihen on
on semmoinen minulla sellainen tietynlainen proseduuri, että hälytyksen sattuessa niin koulun apulaisrehtori soittaa minulle ja hän tiedostaa, että missä minä olen, että tästäkö minä apua ulos siirtymiseen. Ja tosiaan, niin sitten jos olen myös toisessa kerroksessa, niin silloin voimme Eikö sinulla ole avustaja koulussa? Kyllä on, mutta hän ei ole aina paikalla. Aivan juu. Tämä sama on tavallaan minullakin, mutta aika usein avustaja on kuitenkin paikalla. Mutta on myös niitä tunteja, milloin avustaja menee esimerkiksi lukemaan sähköpostia, ja jos tämmöinen tilanne sitten sattuisi, niin kyllä sitten myös varmasti itsenäisesti pääsisin ulos, Näinhän että se on, avustajan tarve ei minulla ole mitenkään niin kuin ihan valtavan. Juu, ei minullakaan ole, että Mitäs lentospeksejä sinä täällä oikein tutkailet? Tosiaan mä täällä listaan tällaisia lentotietoja täällä tällaiseen tiedostoon, joka on oikein mukavaa ajan vietettä. Aivan. Tosiaan, niin kun kysyt, että oliko näissä palveluita ollut ennenkin, niin meillä oli tosiaan niin, että kun meidän luokkamme oli tuossa viitosluokan suurimman osan tuolla toisessa koulussa väistötiloissa, kun meidän normaali koulumme oli remontissa, niin siellä tuli oikeastaan hyvin monta väärää hälytystä, jonka vuoksi olimme aina joutuneet poistumaan ulos. Sitten ainoa oikeasta syystä johtuva hälytys alasteella siellä pääkoulussa, eli ei tällä väistötiloissa, niin oli kun keittiössä jotain kuumaa höyryä tai jotain kärähtänyttä. Näitä on myöskin meillä esimerkiksi alakoulussa tapahtunut näitä keittiössä kuumia höyryjä ja ilmeisesti, tai savua tai jotain, ilmeisesti, no ei nyt ihan savua, mutta ilmeisesti tuolla yläkoulussa, niin koska meillä ei siis alakoulussa ollut kotitaloutta, niin yläkoulussa kotitalousluokassa on kuitenkin ehkä useammankin kerran tapahtunut niin, että piparit kärähtävät, ja jos joku silloin menee avaamaan oven, koska köksän eli kotitalouden luokassa ei ole paloilmaisimia, niin tämä tarkoittaa sitä, että jos joku menee silloin avaamaan oven, niin se savu pääsee sinne käytävään ja silloin alkavat pillit huutamaan. Elikkä tältä tilanteelta voidaan myös useimmiten välttyä, että tällaisesta harmittavasta piparien palamisesta syntyisi jonkinlainen hälytys. Tosiaan, niin en ole tätä asiaa huomannutkaan, että myös meidänkään köksän luokassa ei ole näitä paloilmaisimia, joten sehän nyt käy oikein hyvin järkeen, kun se niin kuin oikein ajattelee. Juu. Oletko muuten koskaan ollut kiinnostunut laivojen onnettomuuksista? Nimittäin minua aina todella paljon kiehtoa esimerkiksi MS Estonian tai vaikkapa Titanicinkin, mutta kun Titanic on sitten taas niin vanha laiva, että sitten se on niin jotenkin erilainen ja traaginen se tilanne. Se oli silleen odotettavissa, mutta ei kuitenkaan odotettavissa, että se oli semmoinen onnettomuus, joka nyt ei ollut aivan ehkä, jos joku sitä ajattelee, että niin voisi käydä, niin se nyt ei ollut varsinaisesti kovin kaukaakaan haettua, koska se nyt tapahtui ja semmoinen laiva, että se oli ihan niin kuin suurempaakin, tai niin kuin normaalia laivaa suurempi riski sille, että jo olisi tapahtunut, mutta ei tätä tietenkään voida sanoa varmaksi.
Niin, ja nämä ovat tietenkin sitten näitä jälkimietintöjä, että nyt kun me tiedetään kuitenkin varmasti, niin se on niin kuin jotenkin erilaista ehkä kuin silloin, kun sitä laivaa ei oltu vielä koskaan ajettu semmoista. Mutta tässä onnettomuustilanteessa tietysti myöskin tämä kapteenin toiminta, Edward J. Smithin toiminta, niin on ihan käsittämätöntä, että joo. Juu. Ja siis niin kun, minua ei sillä tavalla nuo laivaontomat kiinnosta, mutta tosiaan lentokoneet ja lentokoneen onnettomuudet ovat hyvin kiehtovia mielestäni ja tykkään lentokoneesta oikein kovasti. Ja tässä podcastin koomisen jälkeen niin ajattelin katsoa lentoturvatutkintaa. Kyllä, en olekaan kauheasti ainakaan, tai miltei ollenkaan varmaan katsonut lentoturvatutkintaohjelmaa aiemmin, niin millainen tämä ohjelma Eelis sitten on? No siis sehän on semmoinen, että siinä nyt ensin sitten tapahtuu se esitetty versio siitä tietysti, tai siis hyvin niin kuin semmoinen samanlainen niin sanotusti rekonstruktioitu. Eli siis tietokoneella tehty tapahtuma, niinkö? No siis se niin kuin siinä on niin kuin siinä niin kuin ensin että mitä siis oikein tapahtui, jolloin siinä on näyttelijöitä ja lentosimulaattoreita hyödynnetty siinä. Aivan kiinnostavaa. On, juu. Ja sitten kun se on, lentokone on pudonnut, niin sitten sitä aletaan puimaan sitä asioita tutkijoiden toimesta. Ja onko näissä lentoturvatutkintaohjelmissa kuitenkin tämä tutkimus jo viety siihen pisteeseen, että tiedetään syy, jos se on mahdollista selvittää, vai onko se niin kuin vastikään tapahtuneita onnettomuuksia? No siis kyllähän se siinä niin kun, ja jakson loppupuolella tulee ilmi, että mitä oli tapahtunut esiin, mutta kyllä siinä muutenkin tulisi kestämään aika kauan jossakin tätä tapauksessa esimerkiksi TWA Airlinesin eli Transport Airlinesin lennon 800 tutkiminen, niin siihen meni 30 vuotta, kun he rakensivat uudelleen sen lentokoneen romuista sen tuhoutuneen lentokoneen tutkimustiloissa. Niin siinä kyllä kesti hyvin mutta siitä kuitenkin saatiin tulos. Ja tulos oli siis oikoisusolun aiheuttama polttoaineen höyrystyminen, joka sitten tämä höyry on erittäin helposti syttyvä, joka aiheutti räjähdyksen ja niin, sitten eteenpäin ja mutta täällä voi sitten olla myös vähän pienempiä kuuntelijoita, niin ei nyt mennä tämmöisiin traagisuuksiin enää enempää. Ja kenenkään ei tietysti kannata tästä nyt yöunia menettää, sillä lentäminen on huipputurvallista. Ja mikäli kuin myös autolla ajaminen. Niin. Ja mikäli onnettomuuksia tapahtuu, tai siis kyllähän niitä tapahtuu, mutta mikäli onnettomuus sattuisi omalle kohdalle, niin sinulla on silti ihan todella isot mahdollisuudet selvitä. Putoamispaikasta tosin, mutta siis kyllä. Tai siis todennäköisyydet siihen, että kuitenkin selviät ovat aika isot. Toki se sitten, tämä on tällaista yleistä tutkintaa, että riippuu sitten jostain onnettomuudesta, niin se voi olla sitten ihan jo sellaisissa sfääreissä, ettei siitä voi enää selvitä, mutta älä menetä yöunia ja jatka silti lentämistä ihmeessä. Juu, tosiaan niin. Se on erittäin turvallista ja jos koette, että saatte siitä yöunen mentä, niin emme suosittele sitä ohjelmaa katsomaan. Eli siinä on ihan...
Ja jos tämä tilanne jäi askarruttaa, niin varsinkin alaikäisten kannattaa turvautua turvalliseen aikuiseen ja asiasta voi keskustella. Näinpä. Mutta sitten, olisiko meillä vielä jotain seuraavia aiheita tähän putkeen vielä? No mistäs keskustelisimme? Hei, onko sinulla muuten kouluun liittyvä aihe seuraavaksi? Onko sinulla ollut esitelmiä yläkoulun aikana? On ollut kyllä. Mistä aiheesta pidit esitelmän? Esimerkiksi, mitä nyt muistan, niin terveystiedosta se oli terveystiedon tunnilta, niin se oli ryhmätehtävä, missä oli erilaisista turvallisuuden aloista niin kuin esitelmiä, ja meidän ryhmämme teki liikenneturvallisuudesta. Olitko paljon osana tässä ryhmätyössä ja koitko aiheen mielenkiintoiseksi? No siis kaikki te osallistuvat siihen ryhmätyöhön ja kyllä se ihan hyvin se esittäminenkin sujui kaikkien osalta. Oliko aihe mielestäsi mielenkiintoinen? No siis kyllähän siellä oli myös muita vaihtoehtoja, mitkä olisivat ehkä vähän enemmän minua kiinnostaneet, mutta kyllä se oli ihan sellaista, mistä voi jo esitelmän tehdä. No meillä oli sitten äidinkielessä tällainen vapaa-aihe-esitelmä, eli sai pitää esitelmän mistä tahansa, ja minä päätin sitten pitää esitelmän Googlesta. Sain mielestäni tehtyä ihan hienon esitelmän, ja siitä sitten en olisi ikinä uskonut, mutta 10 siitä tipahti. Aivan mahtavaa. Sitten voisimme keskustella noissa koenumeroista. Kyllä, minulle sieltä on 8 ja 9 ja 10 sellaista suurin piirtein tippunut. Siis kyllähän minulle saa aika samaa, ja mikä on viimeisin koearvo sä minulle saanut? No nyt täytyy kyllä avata tuo Vilma, koska en nyt ihan muista tarkalleen. Tästä hän avaa Vilman, niin tosiaan. Katsotaanpa täältä. Täällä on tällainen kokeet välillisesti ja täältä menneet kokeet. Niin nyt jos tämmöistä sanakoetta ei lasketa, niin no tuosta meillä siis musiikissa kaikki kokeet, tai ei kaikki, mutta toteutetaan suurin osa kokeista Kahoottien avulla, joista sitten tulee numerot. Siitä minulla on tullut 10 miinus. Sitten läksäreistä tai tällaisista kirjallisista läksynkuulusteluista Englannissa on tullut 10 sekä 9,5. Sitten varsinaisesta viimeisimmästä paperisesta kokeesta, joka oli uskonnon koe, on tullut 9,5. Miten sinulla nämä koenumerot, Eelis? No siis kyllähän minulla saa aika samanlaista, että tosiaan vähän yllätyin tuosta teidän tekniikassa, ne pitää noita musiikin kokeita Kahootin avulla, noita tässä ennenkin kuulta sitä tekniikasta, mutta tätä vaan se on. Ja sitten nämä numerot siis näissä Kahooteissa eivät perustu siihen, kuinka nopea olet, vaan niistä oikeista vastauksista saat pisteen ja jotain sinne päin, ja sitten niiden perusteella tulee numerot. Aivan. Ja niin tosiaan niin näitä minun arvostusanoja niin tämmöinen viimeisin arvosana, minkä olen saanut tässä paperista kokeesta, niin taisi olla meidän Ruotsin koe. Ruotsin koe, josta tosiaan tuommoinen 10+ nytten saapui suoraan. Ai, kyllä, on hyvää numeroa sieltä.
löytyisikö sitten sinun päästäsi jotakin seuraavaa aihetta? No mitäköhän sitä voisi nyt keskustella vielä? Mitä sitten niin? No, kaipa tässä jotain en minä osaa enää puhuakaan. Niin, kai tässä tarvisi jotain keksiä. Oletko Eelis käynyt Chareporin järjestämillä lomilla? Nyt täytyy sanoa, että en nyt aivan muista, mutta olemme käyttäneet muun muassa Tuin ja Aurinkomatkojen palveluja. Ovatko nämä palvelut mielestäsi järkeviä vai onko järkevämpää käyttää omia aivoja ja omaa suunnittelukykyä ja sitten ostaa kaikki tuotteet erikseen? Jos hintaa katsoo, niin kyllähän se ihan se paketti matka on edullisempi ehkä ja sitten se nyt vähän riippuu ihmisestä, että mitä nyt haluaa, että haluaako mennä oman mielen mukaan vai tällaisen ohjatun matkan retkien kerran vai minkälaista haluaisi. Onko nämä matkatoimistot miten ohjattuja, että kuuluuko näihin niin kuin esimerkiksi hotelli ja lennot tai joku vuokra-auto vai kuuluuko näihin myös jotakin opastettua ohjelmaa? Tosiaan niin kyllähän se vähän vaihtelee, että mitä haluaa itse tilata, että joskus on myös opastusta, mutta henkilökohtaisesti tykkään enemmän, että opastusta ei ole, että pääsee sitten itse oman mielen mukaan liikkumaan kohteessa. No minulla on kyllä tällaiset samanlaiset fiilingit, että kyllä tämä oman mielen käyttäminen tässä matkustamisessa on hyvä. Mitenkäs sitten tämä hiilijalanjälki, mikä tästä lentomatkustamisesta jää? Mitä mieltä olet esimerkiksi lentopäästöjen kompensoimisesta, mistä voi lukea Finnairin sivuilta lisää ja siellä voi kompensoida matkaa? No siis minun hiilijalanjälkeni ei nyt ole kovin kehottava, koska tässä kun joku pari viikkoa sitten laskin, niin tämä on aikana olen 10 kertaa. Tämän vuoden aikana 10. Miten? Missä kaikkialla sinä olet sitten käynyt? Tänä vuonna olen käynyt ensin kävin lensin ensimmäisen lennon tänä vuonna takaisin Kanarialta, kun siellä olemme viettäneet uuden vuoden. Sitten kävin hiihtolomalla Ruotsissa Göteborgissa edes takaisin. Sen jälkeen taisimme käydä tuolla Italiassa edestakaisin Milanoon ja sitten kävitte Münchenissä ja tämän jälkeen kävitte viime viikolla Ranskassa. Kyllä, tosiaan Pariisissa käytiin ja meillä on vielä tulossa tämän vuonnakin yksi lento tuonne Kööpenhaminaan. Olemme sinne menossa minun tätini luokse juhlimaan uutta vuotta sekä hänen 50 syntymäpäivän, eli sitten sieltä palvelut on jo ensi vuoden puolella. Aivan. Itse voisin tähän sanoa, että itse ehkä lennän yleensä, jos käyn ulkomailla, niin monesti se tapahtuu niin, että vuosittain lennän ehkä noin 0-2 kertaa, joskus ehkä 3 kertaa. Että meillä on tässä ehkä vähän erilaiset nämä lentämistottumukset.
tai siis lentämisen määrä, kuinka paljon lennetään, mutta tiedänhän minä, että sinä kuitenkin pidät paljon lentämisestä ja lentokoneista ja näin, niin voihan tämän myös ymmärtää. Ja onhan se matkustaminen tietysti kiva, mutta aina, puhun nyt yleisellä käsitteellä, aina voi itse miettiä, että kuinka paljon sitä tahtoo matkustaa ja kuinka paljon miettii omia päästöjään. Näinhän se on. Tosiaan, niin joo. Mitähän sitten oli vielä? Minulla jotain järkevää sanottavaa. Kävisimmekö mainoskatkolla tähän väliin? Voimme oikein hyvin käydä mainoskatkolla ja sitten tosiaan noista lentotottumuksista sen jälkeen. Jes, kiitos. Nähdään mainoskatkon jälkeen. No niin, ja tervetuloa takaisin mainoskatkolta. Se menikin hienosti tuolla tavalla synkkaan. Tosiaan, niin ennen katkoa puhuimme muun muassa hiilidioksidi ja jalanjäljen pientämisestä. Eli niin sanottu CO2. Näin on. Ja nyt voimme jatkaa keskustelua lentotottumuksista. Joo, näin on. Kertokaa ihmeessä siellä kommenteissa, millaisia lentotottumuksia teillä on. Ja muistakaa muuten tässä vaiheessa pistää kaikki meidän somet ja muut, no mitä kanavia nyt sieltä löytyykin, niin pistää kaikki mahdolliset seurantaan. Mitä sä äsken sanoit, kun mä en oikein sanonut selvä, mitä sä äsken sanoit, että minkälaisia, mitä teillä on? Lentokokemuksia. Millaisia lentotottumuksia? Mä kokoisin, että minkälaisia lento-onnettomuuksia teillä on. No voitte tietysti niitäkin siellä kommenteissa kertoa, mutta sitä en nyt ihan tarkoittanut. Näin. Tosiaan, niin kysymykseni koskee kauhia sade täällä Lauttasaaressa tulossa. Tosiaan, niin tässä aamuyön aikana tulossa tänne luontoon, ja se on erittäin innoissani, koska tykkään luumassa ja sitä tässä onkin jo vähän odoteltu. Niin tosiaan näitä lentotottumuksia, niin minkälaisia lentoyhtiöitä sinäkään käytät lentäessäsi jonnekin? No, minä olen pitkälti käyttänyt Norwegiania, Finnairia sekä Ryanairia, mutta olen ehkä lentänyt vielä jollain muullakin yhtiöllä, mutta en nyt ole ihan varma. Sitten perheenjäseneni ovat lentänyt esimerkiksi Air Balticilla ja varmaan Lufthansalla ja jollain muillakin yhtiöillä. Näin. Entäs millä yhtiöillä sinä olet, Eilis, lentänyt? Nyt lähinnä Finnairilla, kun olin pieni, niin myös muilla muun muassa Lufthansalla ja mutta etkö sinä käynyt Cookilla. Joo, etkö sinä lentänyt tänä vuonna jollain muullakin lentoyhtiöllä, kun sait sen turvalomakkeen tai sellaisen turvallisuuskortin? Se oli Finnairin tytäryhtiön, eli Norran operoima lento, joten se lasken sen ihan Finnairiksi, koska lentokone oli Finnairin väreissä ja aivan tällä tavalla muuten Finnairin lento. Mutta miksi sinä sait tuollaisen kortin? No hausalla mukava ja antaa tällaisen. Oliko tuo sinne Göteborgiin? Kyllä, tosiaan. Ja lisäksi että eikö ollut niin, että teidän Ryanairin lentoinen, niin se oli Lauda Airin operoima? Kyllä, näin. Ja huhun mukaan, tai siis kuulemani mukaan, Laudassa on esimerkiksi leveämmät penkit kuin Ryanairissa. Todennäköistä kyllä.
tällaisella Ryanairin maineella, niin se on, voi olla ihan jopa arvottavissa, että näin on. Ja oletko muuten Eelis nähnyt niitä Ryanair-meemejä tai sellaisia? Niitä tykkäsin selailla silloin, kun tiesin, että lentäisimme Lontooseen Ryanairilla. Kyllä olen nähnyt, ja itse asiassa tämä kyseinen lentoyhtiökin omalle Instagram-tiliä niitä koko ajan postailee. Aivan. Onko tässä niinku jotain korjauksia sitten niihin väitteisiin Instagram-sivulla vai ottavatko ne nämä väitteet ihan todesta vai vain vitsillä vai mitä tässä niinku sitten oikein tehdään? No siis, jos he sitten niin kuin itse postaavat, niin ehkä silleen puoli vitsillä ja puoli niin kuin ihan tosissaan. Näin. Tässähän nyt tiedetään, että ainakin niin kuin huhun mukaan ja monen montuisen videon mukaan, niin Ryanairin laskeutumiset eivät ole siellä pehmeämmästä päästä, mikä on... Se on kyllä aivan totta, koska olen itsekin tämän Ryanairin laskeutumisen tai nousun. En muista kummin se oli, mikä niistä, mutta kuitenkin vähän oli pomppuista menoa. Tosiaan näin. Ja niin tämähän on hyvin usein Ryanairiin yhdistetty, että näin. Joo. Nyt minun piti sanoa jotain. Vähän on tässä puhuttu jo paljon tänä iltana, niin alkaa ääni vähän kärsiä. Mutta onko teillä kokemusta näistä Ryanair-meemeistä tai Ryanairilla lentämisestä? Näin. Eelis puhuu tässä asiaa, eli mistä tahansa halpalentoyhtiöstä haluaisimme ehdottomasti kuulla kommenteissa. Kertokaa siellä kommenteissa! Niin. Noita kokemuksia ja näin poispäin. Jep. Näin haluamme. Onko meillä vielä jotakin sanottavaa tässä? Voisimme puhua vielä Duolingosta. Millaisia kieliä sinä, Eelis, olet oikein opiskellut Duolingolla? Tänään tein seuraavan päivän tähän minun hienoon 537 päivän treenausputkeen. Eli tosiaan niin opiskelen Duolingossa itse venäjän kieltä. Itse opiskelen ranskaa Duolingossa ja minulla on huima 3 päivän striikki. Aloitin muutama päivä sitten taas opiskelemaan. Eli olen läpäissyt jonkun verran siitä alusta, mutta en ole kauhean pitkällä niissä opinnoissa. Alun perin opiskelin Duolingolla suomen kieltä, että oppisin englantia, koska Duolingohan on englanniksi, niin sitten jos opiskelee suomen kieltä englanniksi, niin sitten se on vähän niin kuin suomen opiskelua. Ja juuri tänään vähän niin kuin läpällä tein sitä suomen kielen opiskelua ja skippasin muutaman levelin sieltä, niin sain niistä, tai sain ne läpi, ne, niin kuin, että sieltä pääsi niin kuin jotenkin skippaamaan, koska ne ovat aika helppoja. Koska olen hyvä englannissa ja saanut alakoulussa 10 todistukseen 6 ja näin. Tosiaan, niin kun mainitsit tuosta englannin arvosanasta, niin kun meillä tuli jaksotodistus tässä pari viikkoa sitten, en tiedä tuliko teille. Ei, meillä ei tullut jaksotodistuksia. Aivan. Niin sain englannista 10, mikä nyt mitä mä oon nyt saanut ehkä muutaman vuoden putkeen siitä sitten. Kyllä, minäkin olen saanut ehkä jotain 90, en nyt muista ihan tarkalleen. Näin. Mutta olisiko tämän päivän lörpötykset tässä lörpötelty? Joo, voi hyvinkin olla. Tosiaan me
kaikenlaisia somekanavia ja